pakkiin, joka siellä juoksee koko valkoisissa. Mitkä rukka huutuuteen, mutta Tuija Helander kuulisto selvästi johdossa ja aitoa. Tuija Helander loimmalta tulee Tuulikki Jokinen kolmanneksi. Ja voittoajaksi 57-28 Tuija Helander kuulistolle tässä 400 metrin aitakilvassa tänään. Arvoisa yleisö, Jari Länsä, joka on tällä hetkellä kuudentena tuloksella 15.44. Mannisen tuosta. Mannisella 77-96.